Ääriliikkeiden psykologiaa ei voi ymmärtää ihan vaan pelkästään politiikan tai historian tai ehkä ideologian kautta. Sitä pitää ymmärtää myös ihmismielen kautta. Mä ajattelin tänään käydä vähän läpi silleen niin kuin kognitiivisen psykologian näkökulmasta ääriliikeiden psykologiaa. Kognitiivisen psykologian näkökulmasta pelko ei nimittäin ole pelkkä tunne. Se on havaintojärjestelmä ja se alkaa muuttaa sitä, mitä me huomataan ja miten me tulkitaan maailmaa ja keneen me luotetaan. Ja ehkä minkälaisia valintoja me pidetään niin kuin järkevinä. Kehityspsykologian näkökulmasta pelko ei synny tyhjiössä, vaan se kytkeytyy tälleen niin kuin kokemuksiin turvasta ja ulkopuolisuudesta ja häpeästä ja hylätyksi tulemisesta ja siitä, että onko ihminen saanut niin kuin elämässään kokemuksen, että hei, mä kuulun johonkin. Persoonallisuuspsykologian näkökulmasta taas sitten ihmiset eroavat siinä, että kuinka voimakkaasti he kokee tai reagoi esimerkiksi vaikka uhkan tai epävarmuuden tai kaaoksen tai vaikka tämmöiset sosiaalisen torjunnan tilanteet. Ja sitten taas niin kun tälleen psykoterapeuttina mä pidän äärimmäisen mielenkiintoista sitä, että psykoterapian näkökulmastahan ääriliikkeiden vetovoima voi joskus paljastaa jotain hyvin inhimillistä. Ihminen ei siis ensisijaisesti etsi mitään vihaa, vaan ihan vaan helpotusta johonkin semmoiseen olotilaan, mikä ihmisellä on. Esim. Helpotusta epävarmuuteen tai häpeään tai yksinäisyyteen tai sitten ihan siihen tunteeseen, että omalla elämällä ei ole muotoa, paikkaa tai vaikka merkitystä. Tämä ei tietenkään tarkoita, että ääriliikkeiden toimintaa pitäisi jotenkin ymmärtää tai hyväksyä. Ei pidä. Mutta jos me halutaan ymmärtää, miksi ne vetää ihmisiä puoleensa, niin mun mielestä meidän täytyy uskaltaa katsoa sitä kohtaa, jos se ihminen ei vielä ole ihan fanaatikko tai pelokas tai turvaton, vaan ehkä yksinäinen ja elämälleen merkitystä etsivä. Ehkä vihainen. Tuosta pelosta sen verran, että pelko on ihmiselle välttämätön tunne. Ilman pelkoa me ei niin kuin suojeltaisi itteemme. Me ei väistettäisi mitään vaaroja, ei lukittaisi ovia, ei suojeltaisi lapsia, eikä tunnistettaisi semmoisia uhkia, jotka on realiteeteissa. Mutta pelon ongelma on usein se, että se ei ole kauhean hienovarainen tunne. Kun pelko aktivoituu tosi voimakkaasti tai ihan ylipäätänsä voimakkaasti, niin mieli alkaa yksinkertaistaa asioita. Kognitiivisestihan pelko kaventaa tarkkaavaisuutta ja me aletaan huomioimaan ja kiinnittyy niin kuin uhkakuviin. Ja kun ihminen on peloissaan, niin ei hän näe niin kuin maailmaa mitenkään neutraalisti. Silloin ihmiset yleensä etsii merkkejä vaarasta ja poimii ympäristöstä niitä havaintoja, jotka vahvistaa sitä tunnetta, että hei, joku on nyt pielessä, tässä on jokin pielessä. Ja tämä on ihan hirveän ymmärrettävää. Jos metsässä vaikka rasattaa oksa ja mä epäilen petoeläintä, niin onhan se parempi reagoida siihen liian nopeasti kuin liian hitaasti. Tai niin kuin evoluution näkökulmasta jotenkin silleen, että väärä hälytys on usein ollut se halvempi virhe kuin huomaamatta jäänyt todellinen vaara. Mutta nykymaailmassa sama järjestelmä voi johtaa aika usein meitä vähän harhaan. Jos ihminen kokee vaikka yhteiskunnan tai kulttuurin tai talouden sukupuoliroolit, ehkä maahanmuuton, uskonnon, seksuaalisuuden tai ilmastonmuutoksen tai jonkun teknologian uhkana, niin ihminen alkaa niin kuin mielellään etsiä merkkejä uhasta ja todisteita siitä. Ja sosiaalinen mediahan on justiinsa tämmöinen mielenkiintoinen efekti, että se antaa niitä tämmöisiä viestejä ihan loputtomasti. Ei siis siksi, että kaikki todisteet olisi vaan hyviä, vaan siksi, että pelokas mieli ei ensisijaisesti kysy, että onko tämä tilastollisesti edustavaa, vaan se kysyy, että vahvistaako tämä nyt jotain semmoista, minkä mä jo tunnen. Tässä kohtaa yleensä syntyy semmoinen yksi ääriajattelun perusmekanismeista, että tunne alkaa ohjata sitä havaintoa ja havainto alkaa vahvistaa tunnetta.
Helpoiten tämä olisi varmaan sanottavissa niin, että pelko sanoo, että maailma on vaarallinen, ja algoritmi näyttää uhkaavaa sisältöä, jonka jälkeen mieli sanoo, että hei, näit sä muuten, mä olin ihan oikeassa. Useinhan se on niin, että pelko ei niin kuin suojele ihmistä, vaan se etsii syyllisiä. Ja kun pelko jatkuu tosi pitkään, niin ihminen ei jaksa elää pelkässä semmoisessa epämääräisessä uhassa. Epämääräinen ahdistus on psykologisesti hirveän raskasta. Siksi mieli yrittää muuttaa ahdistuksen jotenkin niin kuin selkeäksi ja ymmärrettäväksi tarinaksi. Kysymys ei enää ole sillain niin kuin siitä, että mitä mä niin kuin pelkään, vaan että kuka tämän aiheuttaa. Ja tässä kohtaa pelko voi alkaa muuttua vihaksi. Tämä on mielenkiintoinen juttu, sillä viha on psykologisesti usein helpompaa kuin se pelko. Pelossa ihminen yleensä kokee olevansa pieni, altis ja haavoittuva, ja vihassa ihminen kokee olevansa semmoinen aktiivinen ja oikeutettu ja tosi voimakas. Ja tässä ehkä on se semmoinen niin kuin merkittävin kissahäntä, että ääriliikkeet osaa tämän hirveän hyvin. Tätä hyödynnetään tosi taitavasti sillä puolella. Ne antaa niin kuin tavallaan tälle pelolle suunnan. Voisi oikeastaan ajatella näin, että myös politiikka toimii tähän samaan tapaan. Että sun elämässä ei ole epävarmaa siksi, että maailma on monimutkainen, vaan se on sen takia epävarmaa, että joku tekee tämän sulle. Vähän niin kuin silleen, että sun arvottomuutesi kokemuksena ei johdu niistä vaikeista kokemuksista, rakenteista tai sattumasta, vaan se johtuu vihollisesta. Tai että sun yksinäisyyttä se ei ole mikään inhimillinen kipu, vaan että se on niin kuin todiste siitä, että yhteiskunta on pilalla. Tai sun häpeä ei ole tunne, jota voisi tutkia, vaan se on ase, jota muut käyttää sua vastaan. Ja tällainen selitys on aika vaarallinen, mutta psykologisesti houkutteleva. Se nimittäin tekee sisäisestä kivusta ulkoisen taistelun. Kognitiivisessa psykoterapiassa voitaisinkin sanoa, että kyse on tämmöistä tulkintakehyksen muuttumisesta. Ihminen ei enää kysy, että mitä mussa oikein tapahtuu, vaan kysytään, että kuka hitto tässä on oikeastaan mua vastaan. Ja joskus toi kysymys tuottaa meille jonkinlaisen uuden identiteetin. Mä mietin usein Sigmund Freudin teosta Group Psychology of the Analysis of the Ego, että miten yksilön psykologia muuttuu ryhmässä. Freud siis käsitteli massahysteriaa ja oikeastaan tämmöistä massapsykologiaa, eli tilannetta, kun yksilö saa uuden minän ryhmässä. Freudille massa ei nimittäin ollut mikään joukko ihmisiä, vaan psykologinen muodostelma, jossa yksilö alkaa samaistua sekä johtajaan että muihin ryhmäjäseniin. Freudin ajattelussa ryhmää sitoo usein yhteinen samastuminen johtajaan tai ihanteeseen. Ja vaikka Freudin ajatuksia ei tarvitsekaan ottaa mitenkään kirjaimellisena, ainakaan nykypsykologiana, niin kyllä ne edelleenkin on kiinnostava tapa pohtia ääriliikkeiden vetovoimaa. Ääriliikkeessä nimittäin yksilö voi kokea, että hei, mä en oo enää yksin, mutta mun hämmennykseni on osa suurempaa totuutta. Ja ehkä, että hei, mun viha ei ole mikään hallitsematon tunne, vaan moraalinen tehtävä. Tai että mun pelko ei ole heikkous, vaan todiste siitä, että mä näen vaaran. Ja mä tulkitsen sen omilla aivoillani, että vaara on ihan oikeasti olemassa. Ryhmä antaa yleensä yksilölle jonkinlaisen tämmöisen merkittävän uuden peili. Sen sijaan, että ihminen näkisi itsensä pelokkaana tai eksyneenä tai ehkä jopa epävarmana, niin hän alkaa nähdä itsensä taistelijana ja totuuden puhujana ja suojelijana ja tämmöisenä jotenkin heränneenä ihmisenä. Tämä on ääriliikkeiden psykologinen lupaus, että sun haavoittuvuutesi voidaan muuttaa ylemmyydeksi. Jotenkin freudilaisittain voisi ajatella, että tämä ryhmä tarjoaa yksilölle yleensäkin ihanteen, johon voi samastua. Johtaja tai liike tai ideologia alkaa toimia yliminän kaltaisena tämmöisenä hahmona,
Se kertoo, mikä on puhdasta ja mikä on likasta ja kuka kuuluu joukkoon ja kuka sitten taas on niin kuin joukolle ja kaikelle uhkaa. Ja kun ihminen sulautuu tällaiseen ryhmään, niin hän voi hetkeksi vapautua tavallaan yksilöllisestä epävarmuudesta. Ei enää tarvitse niin kuin sietää ristiriitoja yksin. Ryhmä antaa valmiit vastaukset tähän. Ja tämä on tosi helpottavaa. Mutta just siksi tämä on vähän vaarallista. Mä mietin usein myös vähän niin kuin Freudin kautta tämmöistä massahysteriaa ja ehkä kollektiivista tunneinfektioa. Et niin kuin massahysteria kannattaa tietenkin käyttää hyvin varovasti, koska se on historiallisesti aika latautunut ja usein niin kuin leimaava. Mutta jos sillä tarkoitetaan sitä, että tunne alkaa levitä ryhmässä tavalla, niin joka ylittää yksilöiden ehkä tämmöisen rauhallisen harkinnan, niin ilmiö on kyllä psykologisesti melko kiinnostava. Ryhmässä tunne nimittäin tarttuu. Pelko tarttuu, viha, varmuus, halveksunta ja kokemus jopa tämmöistä pyhästä tehtävästä, niin se tarttuu ihan yhtä lailla. Kognitiivisesti tämä tapahtuu siksi, että ihminen käyttää muita ihmisiä todellisuuden mittarina. Jos kaikki ympärillä näyttää pelkäävän, että tässä on jotain vaarallista, niin ehkä vaara on tosiaan todellinen. Ja jos kaikki raivostuu samasta asiasta, niin ehkä munkin pitää raivostua. Jos ryhmä nauraa jollekin vaikka ihmisryhmälle, niin varmastikin halveksunta on silloin hyväksyttävää. Ja ääriliikkeessä tämä vahvistuu, koska ryhmä rakentaa suljetun tulkintajärjestelmän tämän ympärille. Sisäryhmä on hereillä, ulkoryhmä on sokea. Sisäryhmä on uhri, ulkoryhmä on uhka. Tällä ei tämä vähän niin kuin lähtee sitten tästä kehittyy. Sisäryhmä kertoo totuuden, ulkoryhmä valehtelee. Sisäryhmän väkivalta on puolustusta ja sitten taas se ulkoryhmän toiminta on tämmöistä niin kuin sortoa. Tässä vaiheessa ihminen ei enää usko niitä väitteitä, vaan elää todellisuutta, että nuo väitteet tuntuu itsestään ihan selviltä. Evoluutiopsykologissahan ihminen on kehittynyt yksinäiseksi totuuden etsijöksi. Ihminen on kehittynyt ryhmäeläimeksi. Ryhmään kuuluminen on semmoista, että se merkittää suojaa ja varmaan alun perin tietenkin on merkinnyt ruokaa, lisääntymismahdollisuuksia, lasten selviytymistä ja tiedon jakamista ja puolustusta. Yksi jääminen on ollut aika vaarallista. Ja jotenkin tästä näkökulmasta ei ole mitenkään yllättävää, että pelon hetkellä niin kuin ihminen alkaa etsiä sitä ryhmää. Ja jos ryhmä sanoo tähän, että hei, meidän kanssa sä oot turvassa, niin kuin ryhmä yleensä tekee. Ja jos ympäristö tuntuu jotenkin uhkaavalta, niin toi lupaus on ihan valtava voimakas ja puoleensa vetävä. Jos me mietitään tätä tutkimuskirjallisuudessa, niin tämmöinen väkivaltainen ekstremismi, se nähdään usein ryhmäilmiönä, jossa identiteetti, ehkä ryhmänormit ja koettu uhka sekä sosiaalinen kuuluminen vaikuttaa siihen, miten yksilö alkaa liikkua kohti radikaalimpia asenteita ja tekoja. Sosiaalinen media taas sitten on mielenkiintoinen ilmiö myös, koska sillä on tekemistä hirveän paljon sosiaalisen identiteetin kanssa tänä päivänä. Sosiaalinen identiteetti ja sen näkökulmasta niin ääriliikkeet voi antaa ihmiselle vastauksen kysymykseen, että kuka mä oikein oon. Evoluutiopsykologisesti tämä liittyy tietenkin koalitiopsykologiaan. Miten ihminen havaitsee nopeasti, ketä on me ja ketä on he. Ryhmärajojen tunnistaminenhan on historiallisesti ollut semmoista tosi vaikeaa ja selviytymisen kannalta hyödyllistä. Mutta nykyyhteisössä sama mekanismi voi kärjistyä epäluuloksi, ennakkoluuloksi ja viholliskuviksi. Kun me mietitään koalitio- ja uhan vihjeiden kautta tätä asiaa, niin ollaan havaittu, että vaikuttava siihen, miten ihmiset tulkitsee väkivaltaa, rikollisuutta ja terrorismia. Tämä ei siis tarkoita, että ihminen olisi tuomittu heimoutumaan vaarallisesti, vaan se tarkoittaa, että meissä on valmiuksia, joita voidaan käyttää sekä hyvään että pahaan. Ja jännästi tämä sama ryhmätarve voi synnyttää perheen, ystävyyden, järjestön, vapaaehtoistyön ja myös demokratiaa. Tai sitten se voi synnyttää lahkon, viharyhmän tai ääriliikkeen.
Jotenkin ratkaisevaa tässä on se, että mitä ryhmä tekee sillä meidän pelolla. Auttaako se meitä tutkiin sitä tai tulkitteen sitä vai opettaako se meille jotenkin sellainen, että sitä pitää palvoa? Tai sen kautta pitää palvoa jotain. Mun mielestä on ihan äärettömän tärkeää sanoa, että ei ole yhtä semmoista niin kuin ääriliikepersoonallisuutta. Ei ole mitään lapsuuden kokemusta, joka automaattisesti johtaa radikalisoitumiseen. Mutta silti kehityspsykologisesti pitäisi voida hahmottaa jotakin altistavia teemoja. Ja ensimmäisestä niistä on tietenkin turvattomuus. Jos ihminen ei ole saanut riittävästi kokemusta siitä, että tunteita voidaan säädellä suhteessa toiseen ihmiseen, niin voimakkaat tunteet voi ihan oikeasti tuntua aikuisena ylivoimaisilta. Pelko, häpeä, epävarmuus, niin ne voi tuntua niin sietämättömiltä, että ihminen etsii ulkoista rakennetta niiden hallintaa. Ja ääriliikkeet tarjoaa tätä rakennetta. On selkeät säännöt, selkeät viholliset, selkeä moraali, selkeä tehtävä. Ja toinen merkittävä teema on mun mielestä ulkopuolisuus. Jos ihminen on pitkään kokenut, ettei kuulu mihinkään, niin hän voi olla erityisen altis ryhmälle. Erityisesti ryhmälle, joka sanoo, että hei, me nähdään sut. Tällainen nähdyksi tuleminen on ensimmäistä kertaa pitkään aikaan emotionaalisesti koettuna äärimmäisen voimakasta. Kolmas merkittävä teema on mun mielestä häpeä. Häpeä on semmoinen tunne, että mussa on jotakin vialla. Ja tämmöinen liike, tämmöinen ryhmittymä, ääriryhmä voi tarjota tälle niin nopean ratkaisun tälle häpeälle ja muutoksen. Sus ei ole mitään vikaa. Vika on niissä toisissa. Tämä voi tuntua ihan äärettömän vapauttavalta, mutta se voi estää ihmistä kohtaamasta omaa kipuaan rehellisesti. Neljäntenä voisi käsitellä vielä sitä, että identiteetti on yleensä aina vähän keskeneräinen. Ja erityisesti nuoruudessa. Ja varhaisessa aikuisuudessahan ihminen yleensä sitten myös kysyy, että kuka mä oikein oon? Mihin mä kuulun? Mitä mä arvostan? Mikä tekee musta just merkityksellisen? Ja jos tähän ei löydy rakentavia vastauksia, niin ääriliike voi tarjota nopean identiteetin. Ääriliike voi sanoa, että sun ei tarvitse enää etsiä, että me kerrotaan kuka sä oot. Ja jos sitten mietitään persoonallisuuspsykologian kautta, niin miksi tämä sama viesti ei vaikuta kaikkiin samalla tavalla? No persoonallisuuspsykologiassa ihmiset reagoi eri tavoin uhkaan ja epävarmuuteen. Se tekee asioista persoonallisia. Jotkut ihmiset sietää paremmin monimutkaisuutta, ristiriitoja ja avoimia kysymyksiä. Toiset kokee epäselvyyden nopeasti kuormittavan. Jotkut meistä sitten vaan tarvitsee enemmän järjestystä, ennustettavuutta, selkeitä rajoja. Ja jotkut reagoi voimakkaammin sosiaaliseen torjuntaan. Jotkut on impulsiivisempia ja toiset harkitsevampia. Tämä ei tee kenestäkään huonoa tai hyvää, mutta ääriliikkeet osaa kyllä puhutella juuri niitä semmoisia psykologisia kohtia, joissa ihminen kaipaa yksinkertaistusta. Jos ihminen pelkää kaaosta, niin ääriliike tarjoaa tähän järjestystä. Merkityksettömyyttä, niin kyllä tämmöiselle ihmisellekin löytyy tehtävä. Heikkouden äärellä ihan varmaan tarjotaan kovuutta. Ulkopuolisuutta, tarjotaan veljeyttä ja sisaruutta, häpeää, ylpeyttä. Jotenkin silleen mä ajattelin, että persoonallisuuden ja elämäntilanteen yhdistelmä ratkaisee aika paljon. Sama kuin propaganda, joka yhdelle ihmiselle näyttää naurettavalta, voi toiselle osua just siihen kipukohtaan, jossa hän on etsinyt vastausta jo vuosien ajan. No mitä tämä pelko oikeastaan sitten kertoo kognitiivisen psykoterapian näkövinkkelistä sinusta? Tässä tullaan ehkä tähän tärkeimpään osaan. Tämmöinen pelon käyttöä voidaan tarkastella myös tällä kääntöpuolelta. Jos jokin viesti houkuttelee mua, niin se ei vielä välttämättä tarkoita, että mä olisin paha ihminen. Se voi tarkoittaa, että jokin viestissä koskettaa mun omaa pelkoa, ehkä sitä mun omaa haavaa ja tarvetta. Ja mä jotenkin ajattelen silleen, että ei ensimmäiseksi ei pitäisi kysyä, että miksi ajattelet noin väärin, vaan että mitä tämä ajatus tekee sulle, mitä se lupaa, mitä se suojaa,
mitä se saa sut niinku tunteen itsestäsi? Minkä tunteen se muuttaa siedettävämmäksi? Tällaiset kysymykset ei puolustele ääriajattelua, vaan ne purkaa sen psykologista vetovoimaa. Sillä niin kauan kuin ihminen ei tunne omaa pelkonsa, niin joku toinen voi käyttää sitä. Mun mielestä välttely tarkoittaa sitä, että ihminen yrittää päästä eroon ahdistuksesta välttämällä tilanteita, ajatuksia, muistoja ja tunteita, jotka herättää sitä pelkoa. Ja lyhyellä aikavälillä tämä välttely sitten helpottaa. Pitkällä aikavälillä se usein ylläpitää sitä ongelmaa. Tämä voi tuntua voimaantumiselta, mutta jos sen perusta on tutkimaton pelko, se on aika hauras voima. Ja useinhan nämä liikkeet kukoistaa sillä ja siellä, missä epävarmuus on sietämätöntä. Kognitiivisessa käyttäytymisterapiassa mä mietin sille, että epävarmuuden sietämättömyyttä on tutkittu erityisesti ahdistuneisuuden yhteydessä. Tämä on mun mielestä tämmöisen ajattelun kannalta äärettömän kiinnostavaa. Demokraattinen ja avoin ja inhimillinen mieli ei ole sellainen, joka pelkää koskaan. Se on sellainen, joka ei anna pelon yksin päättää. Miten siis vastata tavallaan näihin tämmöisiin kokemuksiin? Tämmöiseen vetovoimaan. No, jos vetovoima perustuu pelkoon, niin pelkkä pilkka ei riitä vastaukseksi. Jos taas ihminen kokee, että muu maailma halveksii, niin kyllä mä luulen, että hän löytää sen ryhmän, jossa joku sanoo, että me ei halveksita sua. Ja jotenkin mä ajattelen niin, että tämmöisten ääriliikkeiden vastakohta ei ole mikään peloton ihminen. Sellaisia ihmisiä ei juurikaan ole. Rohkea ihminen ei ole se, joka sanoo, että mussa ei ole vihaa, pelkoa eikä ennakkoluuloja. Rohkea ihminen myöntää, että mussa on näitäkin aineksia. Siksi mun täytyy olla tarkka. Kognitiivisesti kypsä ihminen ei ajattele vaan, että mikä tuntuu todelta, vaan kysyy usein niin, että mikä tekee tästä mulle niin hiton houkuttelevaa? Mitä tämä ajatus antaa mulle tai että mitä se ottaa multa pois? Kenen ihmisarvo pienenee, jos mä alan uskoa tähän? Ja mitä mun pelolle tapahtuu, jos se muuttaisi sitä vihaksi? Ehkä mä ajattelen silleen, että tämmöisen ajattelun suuri valhe ei ole vaan se, että mitä ne väittää maailmasta. Ehkä suuri valhe on se, mitä ne väittää pelosta. Voi olla, että pelkoa yritetään todistella jotenkin vihollisen olemassaololla. Mutta joskus pelko todistaa vaan, että jokin meissä kaipaa turvaa. Saatetaan sanoa, että viha tekee meistä vahvoja, mutta toisaalta toisinaan ja aika useinkin viha vaan suojaa meitä tuntemasta haavoittuvuutta. Ja siksi kai pelkoa ei pidä hävetä, sitä pitäisi vaan jotenkin uskaltaa kuunnella. Pelko voi olla viesti, mutta se ei saa olla oikeastaan hallitsija. Ihmisen syvin turva ei ehkä lopulta synny siitä, että hän vaan löytää ryhmän, joka kertoo ketä vihata, vaan se syntyy siitä, että hän löytää riittävästi sisäistä ja ulkoista turvaa kysyäkseen, että mitä mä oikein pelkään, mitä mä kaipaan, tai että voisiko mä rakentaa turvaa tavalla, joka ei vaadi mua kadottamaan mun myötätuntooni. Ehkä siksi just psykologinen vastalääke kaikkeen tämmöiseen on ei pelottomuus. Ei ylemmyys, ei toisen nöyryyttäminen, vaan kyky kohdata pelko niin rehellisesti, ettei sitä tarvitse enää pukea vihaksi.